Rockin iltapäivän DJ-vieras. Queen Bohemian Rhapsody, kun olet tällaisen kappaleen valinnut, niin ennen kuin kerrot siitä mitään, niin mä kysyn sulta, ootko nähnyt leffa? Kyllä, olen. Mitä pidit? Vastikään itse asiassa. No mä olin vähän hiina, tiedätkö? Onhan se ihan helkkarin hienosti tuotettu, tehty leffa. Mutta kun mä tiedän bändin historian aika hyvin, niin sitten mä menin vähän siinä solmuun jossain vaiheessa, että mitä? Eihän tää nyt näin pitänyt mennä. mutta ihan niin kuin jos unohtaisi ne detailit ja muut, niin olihan sen kyllä ihan sairaan hienosti tehty. Kyllä kun miettii niitä biisejäkin, kaikkea sen koko sen leffan aikana kuultuja biisejä. Et jos on ymmärtänyt oikein, niin toinen jakso on tulossa, tai siis niin kuin jatkoa tälle elokuvalle tulossa. Niin no joo, sehän nyt loppuukin muutenkin. Niin. Live Aidiin. Niin, juuri näin. Onhan se ihan mieletöntä. Se ihan valtavan upeita biisejä. Munkin mielestä se on vähän ehkä kenties siloteltu se elokuva, ja sitten Brian May ei ollut mukana siinä. Hänhän on niinku pyhäkoulupoika siinä. Niin, heillä ura jatkuu, voi sanoa näin. Aivan. Mutta tosiaan se Live Aid, niin sehän on ihan ilotulitusta. Se on niinku, ai että. Okei, jos miettii sun laulaa ja taustaa ja sitten sun valinta on tää kappale, niin ei tarviiko edes perustella. Ei tarvitse. Ihan oikeasti ei tarvitse. Mä olin silloin joskus nuorena, tiedätkö, niin elämänvalintoja tehneenä niin kuin ajattelee, että näinkin voi tehdä. No kummin päin sul meni se sitten näin, että sä oot niinku klassisen musiikin koulutettu laulaja ja sä huomaat, että tää on muuten rockia ja tää lauletaan tällä lailla, kun meille rokkareille se menee vähän toisinpäin, että mitä helvettiä tässä biisissä tapahtuu. Mutta se kertoo just siitä, että ei tarvitse olla niin kuin, kannattaa katsoa vähän mitä ruoho on tuolla nurkan takana, tai miten sanotaan näin, että ei niin kuin kaikki tarvitse mennä sen saman muotin mukaan. Toki, mä oon koulutettu laulaja. Niin. Ja se, että mä oon päästellyt irti nyt vasta viimeisien vuosien aikana on päässyt irti siitä, että mä oon koulutettu laulaja. Että se, minkä mä oon oppinut, että mä oon yrittänyt niin kuin, varsinkin biisin kirjoittamisessa, siinä päästä eroon niistä opeistani. Aivan, että mä pääsen oikeasti valloilleni enkä tuijota niitä A-minuutteja, miten pitkään biisiä teen. Vaan että se vie tuohon suuntaan, se vie minun sinne suuntaan, ja se vie toiseen, niin se vie toiseen. Se on siistiä se vapaus. Ja tää biisi, sehän oli sinkkubiisi Bohemian Rhapsody. Se oli 7 minuuttia. Eihän siihen uskonut kukaan, ei lafkat. No, se oli siinä leffassa kyllä kanssa, eikö se ole, että mitä jätkä, tämähän on ihan pelleilyä. Tää on ihan, forget about it. Mutta se, että musiikki on tunnetta ja ennen kaikkea. Kyllä. Kuin tärkeä Freddie Mercury on ollut sulle esiintyjänä? No ihan sairaan tärkeä. Todella tärkeä. Hän sellaista niin karismaattista laulajaa ole. No ei kyllä oikein on ollut. Siinä voidaan taas mennä siihen, että näin, että onko koulutettu laulaja sanoo, että onko Freddie Mercury niin kuin täydellinen lauluja, hänellä laulutekniikka muuta. Niin. ei mennä näin, mutta se, että miten, niin kuin joskus, tiedätkö, mulla kersana, no olisinko me ollut jotain 18-vuotias, niin mun yksi lauluopettaja kertoi, mä en unohda ikinä niitä sanoja, kun hän sanoi mulle, että Tarja, että laulajia on tuhansia, meitä on niin monia ja meitä on vaikka miksi, ja kaikki me yritetään, tai on laulajia, jotka pyrkii laulamaan teknillisesti täydellisyyteen, mutta siihen täydellisyyteen pyrkiessä he unohtavat sielunsa. Ja se sanoi mulle, että sulla on timantti ja pidä siitä timantista kiinni, hio sitä vain, pidä huolta. Hienosti sanottu. Koska se, että mä oon tarinan kertoja ja mä pyrin siihen, että mä pyrin liikuttamaan ihmisiä tavalla tai toisella. Sehän se on se mun duuni. No kyllä se siinä aika hyvin onnistut. Niin, mutta se on se kaiken se ydin on se, niinpä. Että mä tuotan ihmisille kokemuksia. Kyllä. Koska musiikki on sitä mulle itselleni. Sä ajattelet just niin kuin pitää tätä hommaa. Mä ihailen sua. Muse. Missä vaiheessa löysit Musen? Vau, kuule, tiedätkö, olisiko tästä nyt edellinen 3. vai 4. albumi taaksepäin? Joo. Ootan nyt, mikä se oli se Rainbow Color? Otapa nyt, se oli se viuhka. En muista nyt sitä nimeä, sen albumin nimeä. En mäkään. No niin huono nimimuisti ylipäätänsäkin, mutta
4 albumia taaksepäin. Okei, joo. Et en niinku niitä en ihan alkuvuosien musiaa ole kuunnellutkaan oikeastaan. Mutta sen jälkeen toki on ostanut heidän albumia. No niin. Että tämä Supremacy on biisi kyseessä tässä tällä mun listalla. Se on biisi, minkä mä oon coverannut. Ai jaa, en tiennyt. Okei. Olen uskaltanut edellisenä albumille ja se on kyllä ihan järkyttävää. Siistiä vetää livenä, mutta on ihan sairaan vaikea biisi laulaa. Joo. Mennään aika korkealle. Tuossa se jätkä on, no koko bändi, mutta tuo Nat, niin on aikamoinen velho. Oli hieno kokemus. Satuin näkemään. Mä en mikään suuri fani ollut, kun he oli sitä koko luokkaa, että he esiintyi Nosturissa. Niin näin sen keikan ja katsoin, että juman kautta mikä kitaristi. Että miten tämä jengi ei oikein tiedä tästä bändistä enempää. No eihän sitä seuraava keikka sitten olikin vähän isommissa puitteissa ja varmasti tulee olemaan vielä pitkään. Mahtava bändi. Kyllä. Teatraalinen bändi. Todellakin. Siitä mä just tikkaankin. Teatraalinen myös siinä mielessä, että vaikka olisi silmät kiinni, niin se on teatraalista. Niin. Kyllä. In Flamesia. Kuinka paljon sä kuuntelet tämmöistä, tää on sanotaan nyt raskasta metallia? Niin kuin siis, paljon. Niin kuin näin raskasta. Okei. Tosi paljon. Joo. Itse asiassa autolla ajaessa, niin ajan ylipäätänsä aika lujaa ja ylinopeutta. Joo. No, aina vähän hurja kuski. Mutta mä kuuntelen raskaampaa rockia ajaessani sekä lenkillä. Aivan. Ja siinäpä ne oikeasti on ne hetket, milloin mä kuuntelen raskaampaa rockia. Joo. No tosta tulee aika hyvin näissä sun valitsemisbiiseistä sun uuden levyn, niin kun se uudelta levyltä löytyy sitä teatraalisuutta ja elokuvallisuutta, pitkiä maalailevaa biisejä, mutta siellä on ihan kyllä tämä ensimmäinen sinkku niin on se metallibiisi ja niin kuin se riffi voisi kuulostaa tosi hyvältä In Flamesin levyllä, millä koko levy alkaa. Että niin kuin. Mä oon seurannut heidän uraa pitkään. Siis on ollut fani pitkään. Ja edellisin albumi Battles oli mulle semmoinen albumi, joka avasi aika paljonkin hyvin erilainen In Flamesin albumi. Hyvin erilainen, niin kun miettii taas niin kuin ihan tantereita heiltä. Niin, mutta se oli mulle sellainen aha-elämys, että hei, vitsi, että siistii, että kundit kehittyy ja nauttii musiikista tänä päivänä. Se on ihan loistava livebändi itse asiassa. Niin on. Ja kyllä ne kitarat pauhaa heille, ne on aika framilla ja no, tänä päivänä ne pauhaa mullakin. Ja mä tykkään, siis mä rakastan raakaa kitarasoundia, koska se kitara tuo mulle sen tuen mun isolle äänelle. Aivan. Mitä tänä päivänä tarviin enemmän kuin ikinä. Aivan. Teatraalisuudesta kun puhutaan, niin Peter Gabriel, no Don't Give Up. Tiedätkö, Petteri on mun ihan idoli. On. Ilman muuta, että joo, on ihan siltä Genesyksen ajoista lähtien. Mutta siinä on mies, joka on tehnyt ihan valtavan hienon karrierin uran bändissä sekä soloartistina, että niinku ihan mielettömän. Eikä varmasti kyllä häntä ei ole paljon kukaan päässyt maalailemaan tai ohjailemaan. En usko. Joo, mä näin hänet. Mä olin ensimmäistä albumia nauhoittamassa Dublinissa. Me oltiin siellä studiossa yhden kuukauden ajan. Siellä ihan keskellä ei mitään maalla. Ja Peter Gabriel tuli omalle konserttikiertueelle ja sattui Dubliniin sateinen päivä. Mutta se oli ulkoilmakonsertti. Ja mä sain päkkäripassin. Mä olin siis mä olin niin otettu ja mä olin niin onnellinen ja jännitti ihan perkuleesti päästä juttu sille hänen kanssa, mutta oli pakko käydä sanomassa kättä päivää ja heippa. Tarja Turunen Suomesta. Mä tunsin itteni niin metrin kokoiseksi. No, millainen kaveri? Ihan mahtavaa. Siis siellä, tiedätkö, kumikengissään juoksenteli päkkärille ja oli oikein hyvän tuulinen herrasmies. Okei. Mahtavaa. Se ei ole mikään ihan maailman nuorin kaveri hänkään. Ei. Täytyy olla todella paljon. No ei ole relevantti. Tai minkä ikäinen tämä nyt on. Me soitetaan Don't Give Up. Oliko vaikea valita biisi? No ei sekään biisi ollut vaikea valita, vaikka onkin biisejä hänellä miljoonia. Mutta tämä oli semmoinen nuoruusvuosien biisi, tiedätkö mulle Don't Give Up joskus opiskeluvuosien aikana. Ja jopa niiden ensimmäisten kiertueiden rundien aikana sekä se palaaminen koulun penkille oli aika raskasta.
että kun oot kuukausia pois ja sitten palaat, niin se oli semmoinen biisi, mikä meni aika syvälle. Don't give up. Kate Bush ja... Hieno story. Kyllä. Ozzy Osbourne, Let It Die. No siinä on taas, että siinä on mun oikeasti juoksumusaa. Tästä tämä Let It Die-kappale on Scream-albumilta. Niin on, joo. Ja mä muistan niin kuin joskus jo nuoruus ihan lapsuudesta saakka. Mun isoveli 7 vuotta vanhempi, niin kuunteli Ossia paljon ja monia muitakin, mutta Ossia etenkin ja sitä kitaravingutusta. Mutta tänä päivänä se vingutus on muuttunut taiteeseen mulle. Niin kuin. Joo. Ja tällä albumilla, tällä Scream-albumilla on paljon hyviä biisejä, tosi paljon niin hyviä on. biisejä. Aliarvostettu. Tai jotenkin tästä pitää elää vielä parikymmentä vuotta, niin se on sitten klassikko niiden muiden joukossa. Eikö ole? Niin. On tosi paljon. Kyllä. Tosi hyviä biisejä. On, ja hyvää soittoa. Erittäinkin. Joo, että vaikka se on aika upeaksi tuotettu, mutta se soitto kuulostaa orgaaniselta, että se ei ole niin kuin Pro Tools-rummut ja tietokone. Ei. Tällaista. Ja sen takia siinä on semmoinen energia, että se pistää mut tuolla, kun mä lähden jonnekin vuoristoihin juoksemaan, niin se antaa mulle sen tietyn hyvän fiiliksen. Kerro mulle, jos sulla on vapaa päivä ja lähdet lenkille, kuinka pitkä on sun lenkki? No ei se alle 5 kilometriä ole koskaan. Okei. Okay. Mutta ei se mene 10:eenkään ikinä. Okei. En mä ole mikään maratonari, musta ikinä tuu. Vaikka jos sanotaan, että ei saa sanoa ikinä, mutta mulla on semmoinen viharakkaussuhde itse asiassa juoksemisen kanssa. Että mä en se on aina silleen, pitää lähteä, mutta sitten kun lähtee, niin se on ihan sairaan siistiä se ensimmäinen kilsa, kun on juostu. Niin eihän tässä mitään. Mulla on ihan suora rakkaussuhde ja siis se on ihan parasta, minä mä tiedän. Omaa aikaa. Kyllähän se on. Joo. Ja tänä päivänä, vaikka nyt puhuttiin tästä kappaleesta, että kyllä mä juoksen musiikin kanssa, niin en mä sillä luonnossa juokse. Mutta jos mä juoksen, musan kanssa mä juoksen matolla, silloin jos on niinku ruuhillakin esimerkiksi ei ole mahdollista lähteä pihalle juoksentelemaan, sit mä laitan musat korville, koska matolla juokseminen on jotain ihan kauheata. Niin tylsää toista asiaa ei elämässä ole kuin sitä. mutta sitten kun miettii Madonna ja Madonnan persettä, niin se juoksee kovempaa. No ihan niin. oikeesti. Tästä tuli otsikko. Sun ei tarvitse sinne Ilta-Sanomiin enää mennä, kun tää on nyt valmis. Rammsteinin Reise. Pitäisitkö Rammsteinista, jos et olisi koskaan kuullutkaan, miltä ne näyttää livenä? Tiedätkö, onko mä nyt ainoastaan kerran nähnyt Rammsteinin livenä itse? Joo. Jollain festarilla, olin samalla festarilla. Ja. Mutta tämä biisi, Raise, niin tämä oli niitä mun niin kun, metallilaulajan uran alkuvuosia. Että se tuli kovaa ja kolahti. Ja sitä silloin mietti, niin kun, että miten tämä bändi, sitä oli niin kun hirveän utelias, että miten tämä bändi saa nämä kitarat toimimaan näin, niin kuin tuotannollisesti. Joo. Sitä oli niinku utelias, sitä oli vähän semmoista mystistä. Niin kuin se on niinku mysteeri on Rammsteinin taustalla muutenkin. Eivät paljon tee haastatteluja eikä niinku anna itsestään hirveästi julkisesti ulos. Niin siinä on aina semmoinen tietty mysteeri sen bändin kohdalla. Mutta se oli mulle mysteeri tämmöisenä niinku outona lintuna niinku metallimaailmassa. Että se tuli päin pläsiä noi kitarat, ne soundas niin siistiltä, hyvältä, ne soundas niinku energisiltä. Ja sitten, että okei, laulajana mä en voi taas niinku puhua, että bändissä olisi sellainen laulaja, joka minun niin kolahtaisi kovaa, mutta että se raivi, mikä heillä on tänä päivänä ja se, että siinä on niin kuin ihan, he tekevät just niin kuin he haluavat. Niin tekee. Onkohan niillä vielä toi tulkki haastatteluissa? Joo, mä en tiedä. He vaativat tulkin, kun ne on saksalaisia. Ja siis tosiasiassahan kaikki puhuu ihan täydellistä englantia. Varmaan, että se on vaan läppä. No, joo, okei. Juuri näin. He tekevät omalla tavallaan. Kyllä. joo. Slipknot, Psychosocial. No joo. Slipknot on semmoinen bändi, että mitä niin kaikki heidän biisit ei uppoa minuun. Se kaikista tyky. Ei mene. Mutta sitten tämä biisi tuli ja tämä taisi olla niiden sinkku joku vuosi takaperin. Oli ihan megahitti. Megahitti ja se oli kyllä niin kuin mulle taas sellainen, wow. Niin kuin mä oon saanut paljon ihania elämyksiä metallimusiikista ja se on siistiä, koska niin kuin mä tuossa sulle aiemminkin sanoin, että aina löytää uutta. Musiikilla on aina uutta tarjottavaa ja kun sitä vaan niin kuin on ja yrittää olla ainakin avarakatseinen. Aivan. Että niin kuin,
hieno biisi, sairaan hyvä fiilis tässä biisissä ja se vetää mukanaan, niin kuin, vaikka nyt ei ehkä teksteihin tarvitse hirveästi tuijottaa, ja puhutaan positiivisuudesta. Mun mielestä metallimusiikki on, se on tavallaan niinku, aika niinku kurinalaiset säännöt niinku joissain genreissä ja sitten tulee aina semmoisista tiettyjen väliajojen sykleissä joku tulee ja mullistaa sen koko paketin. Tai että on se 70-luvun semmoinen Saxon juttu ja kaikki kuulosti ihan samalta ja sitten joku tekee jotain muuta. Ja mun mielestä metallin musassa, tai siis niinku sit tuli niinku tietenkin Trash ja Metallicat ja tämmöiset ja ihan uudet gameit alkoi. Sitten kun tuli Ross Robinsonin tuottamat esimerkiksi Slipknot, missä on DJ, perkussiot ja jotain ihan uutta rytmiikkaa näin rumpalina. Totta kai huomaan ton. Ja samaan aikaan tuli joku Sepultura, jossa oli niinku brasilialaisia niinku todella tribaaleja rytmejä. Niin aika harva metallibändi voi sanoa, että me mullistettiin tämä koko genre meidän musalla, mutta he kyllä pystyy sen tekemään tai sanomaan. No miltä susta, mä pakko kysyä sulta, miltä susta rumpalina tuntuu se, että koneistetaan rumput? Niin kun mä tuotan musiikkiani ja mulla on ihan sairaan hyvä rumpali tänä päivänä. Itse asiassa hän on ainoa uusi muusikko mun niin tässä tiimissä, mä puhun siitä Dream Team, maailmatiimissä, mutta hänet on niin kuin sisäistetty. Hän on tullut sisälle niin kuin siihen porukkaan, kun mulla on kuitenkin muusikko, jonka kanssa on tehnyt yli 10 vuotta. Et se on aika upeaa, että tulee joku ihan uusi sielu sisälle ja se tulee niin kuin, se tuntuu oikealta heti alkumetreistä. Mutta niin kuin rumpalina, kun mä rupean katsoa niitä rumpuraitoja, käyn ne läpi, niin mulla ei ole yhtään sellainen fiilis, että hei, jos mulla on niin hyvä rumpali, joka auttaa unohtamaan mulle niin kuin klikkiraidan. Että sitä ei ole enää. Niin en mä sitä edes mene ja rupea tsiikaa, että pitäisikö tää laittaa niin kuin on the grid. Aivan. Näin. Se minun mielestä nyt vastaus kysymykseen vaatii tiettyä pokeria, että sä jätät sinne sen elämän siinä soittoraidassa ja se on niin helppo tehdä yksi nappi noin ja se on sitten täsmälleen kone taimissa. Mutta jos sä ajattelet, no okei, musa, mitä mä soitan, on paljon enemmän perusrockia kuin vaikka sun musiikki, niin ajattele joku AC/DC Back in Black tai sitten Guns N' Rosesin koko Appetite for Destruction, jossa menisit sinne painaa että tää on nyt rumpukoneella vedetty, että koska nuo rumpalit on niin huonoja, että ne ei pysy taimissa, niin ei. Siinähän on ne koko salaisuus niissä molemmissa bändeissä on nimenomaan siinä svengissä ja elämässä, mikä ei mikään kone pysty ikinä duplikoimaan. Niin. Hei, mulla pauhaa klikkiraita keikoilla jatkuvasti. Totta kai me soitetaan klikissä, niin kun on paljon sitä orkesteria ja muuta, mitä ei pysty sitten toteuttamaan. Toki joissakin on yrittänytkin toteuttaa muulla tavalla, kun että ne tulisi tuolta taustasta. Mutta se, että kun mä näen sen rumpali, että se kuitenkin elää, se koko henki, se bändi elää siinä omassa taimissaan anyway. Niin mä rakastan sitä, koska mäkään niitä biisejä vedän joka ilta samalla tavalla. Nyt kun mä oon kerran nauhoittanut tolle uudelle albumille, niin en mä tuu niitä laulamaan samalla tavalla live. Niinpä. Se kyllä vähän tekee tylsäksi. Mä ymmärrän, että siis jos tehdään isoa amerikkalaista hard rock soundia, niin ne kyllä kuulostaa kaikki niin nämä soundit ihan samalta ja se on vähän tylsää, mutta tai siis bändit, joista mä ihan pidän tosi paljon, niin kuin joku Five Finger Death Punch ja tällaiset, niin kyllä kaikki samankaltaiset, se jotenkin se on se tietty rumpusoundi, trendi ja kitara, että sä et oikein enää erota niitä bändejä. Mutta sen takia niin tämä Psychosocial-biisistä puhuttiin, niin se, että sen takia tämän biisin, itse asiassa tämä biisi oli yksi, joka ajoitti mut työskentelemään Colin Richardsonin kanssa, joka on heidän sitten taas ollut miksaaja insinööri siellä jo monta vuotta Slipknotin soundia hiomassa ennen kaikkea. Aivan. Mä olin niin saakelin kiinnostunut siitä, että mun oli pakko päästä näkemään, hän miksaa analogisella tiskillä. Hienoa. Se oli aika. Per biisi meni 4 päivää, 4-5 päivää. Okei. Se oli työlästä, se oli taloudellisestikin erittäin työlästä, mutta se oli mielenkiintoista, koska se soundi, wow. Sä ootko olemaan viikonloppuna Suomessa, sä oot valinnut Alice in Chainsia soitettavaksi, he esiintyy Oulussa ja Helsingissä. Oh wow, mahtavaa, hei, mä en tiennytkään. Sunnuntaina Helsinki, oletko täällä? No en oo enää valitettavasti.
Vitsi, mä oon Alice in Chainsin nähnyt viimeksi Buenos Airesissa joku vuosi takaperi. Okei. Okay. Joo. Ja tapasin heidät, ihan mahtavia tyyppejä. Kyllä. Mutta kyllä se heidän niin kuin, heidän kanssa juttelee jonkun aikaa, niin se moodi, mikä on musiikissakin sellainen, semmoinen tietty svengi, Niin. mistä mä dikkaan ihan tosi paljon, koska se on taas inspiroinut mua omassa musiikissa aika paljonkin. Joo. Niin on käyttänyt sitä kitarariffeissäkin vähän sitä sellaista, että se menee pikkusen tuolta alta. Joo. Niin se on myös se moodi siinä niissä ihmisissä itsessään. Että se oli kyllä hieno nähdä, että vau, että kyllä musiikki puhuu. Kyllä. Ja uskomatonta, vaikka tämä uusi laulaja ei mitenkään tarkoituksellisesti kopioi edeltäjäänsä, mutta niin pahuksen samankaltainen se ääni. Kyllä. Joo. Ihan totta. Hieno bändi. Check My Brain Alice in Chainsilta. Disturbed, Indestructible. No joo, no siinä on Disturb on myös semmoinen bändi, jota mä oon seurannut jo vuosien aikana ja heidät livenä nähnytkin ja varsinkin Buenos Airesissa on nähnyt parinkin otteeseen heidät silloin siellä asuessani ja heidät tavannut ja siis siis siinä on taas se ihan oma energia ja vaikka niitä albumeita, jos niitä kuuntelee niin kuin taaksepäin mennään historiassa, heidän historiassa, niin onhan siellä paljon yhtäläisyyksiä näkyvissä. Että kyllä sen tietää, että kun Disturbin biisi pärähtää käyntiin, että mistä bändistä on kyse. Kyllä. Se on aina se, niin kuin se Kyllä. tietty drive ja tietty. Mutta tämä biisi, niin hieno biisi ja jälleen energinen biisi ja ihan sairaan hyvä lenkkibiisi. Joo. Mä kutsun tätä punttisalimetalliksi kaikella ihan hyvällä. Totta. Kyllä, ihan totta. Tässä on ollut aika paljon heavy metallia, Tarja. Nämä on ollut upeita biisejä. Nyt me ollaan viimeisen biisin kohdalla tänään perjantaina. Niin Cure, Pictures of You. Se on hieno biisi, hieno bändi. Voi että, laulaja Smith, siinä on tietty tummuus tässä, syvyys tässä bändissä, se heidän musiikissaan. Se on hyvin inspiroivaa musiikkia mulle tänä päivänä. Niin on. Ja onneksi kaverit on niin kuin edelleen tuolla mun mielestä. Sano muuta. Eikö heiltä ole tulossa uusi albumi niin tai vissiin, jotain? Joo. Ja nyt hävettää muistaa, että eikös ne, saiko ne joku Rock and Roll Hall of Fame? Oli, joo, olikin. Joo, joka on ihan mahtavaa. Kyllä, vihdoin ja viimein. Joo, niin kyllä. Oikeasti. Kyllä. Pictures of You. Tästä haastattelusta tuli kaunis kuva sinusta. Mä kiitän sua ajastasi. Sulla alkaa seuraava juttu tuokio tossa, niin mun täytyy päästä sut menemään. Kiitos. Kaikkea hyvää ja mukavaa kesää ja kiitos kun löysit aikaa mulle. Kiitos paljon, kiitos kun sain tulla.